Oikein hyvää iltapäivää täältä Foibe-kartanolta. Nyt alkaa tämän syksyn toinen Foibe-akatemia-luento. Meillä on kunnia saada heti se tuossa rupeaa kangertelemaan, kun siihen keskittyy emeritus arkkipiispa Jukka Paarma. Hän puhuu tänään meille kristillisistä arvoista ja uuden sukupolven haasteista. Oikein paljon lämpimästi tervetuloa. Kiitos. Ja myös sinne kotipuolelle. Minä olen erityisesti innoissani tänään. Mä olen tosiaan myös teologian maisteriopiskelija, niin tulee varmasti hyvin mielenkiintoinen luento. Päästetään itse asiantuntija ääneen. Vaihdetaan täällä mikkiä vielä. Siihen. Ja jos sen sitten kiitos. Pitää, joo. Tai missä sitten? Nytkö voin aloittaa? Kyllä. Niin tervetuloa minunkin puolestani tänne mukaan tähän luentosarjan tähän osioon kristilliset arvot ja uuden ajan ja uuden sukupolven haasteet. Tästä aion vähän aikaa jutella. Valitettavasti meillä ei ole täällä varsinaista yleisöä paikalla. Tämä kurja koronavirus meitä ahdistaa, koska tämä aihe olisi sellainen, että minä mielelläni keskustelisin yleisön kanssa enempi ja antaisin teille kuulijoille mahdollisuuksia kysellä ja väittää vastaan. Tästä tykkäisin, mutta siihen nyt ei ole mahdollisuutta. Onneksi täällä on paikalla kuitenkin muutamia talon henkilökuntaan kuuluvia henkilöitä ja oli sen verran puhetta, että voivat keskeyttää ja kysyä ja sillä tavalla saadaan tässä keskustelua vähän aikaan. Näistä kristillisistä arvoistahan on aika paljon olleet esillä viime aikoina eri yhteyksissä, kun yhteiskunnassa syntyy pulmakysymyksiä moraalisista ja eettisistä asioista. Ja aika usein niitä myöskin perustellaan sitten kristillisillä arvoilla. Eduskunnassakin muistan, on käyty kovaa keskustelua, jossa on jonkun mielipiteen puolesta sanottu, että se ja se näkökohta perustuu kristillisiin arvoihin. Mutta sitten on asioita, joissa on kaksi vastakkaista näkemystä ja molemmat ovat perustelleet, että tämä on oikeiden kristillisten arvojen mukaista. Viime aikoinahan on paljon sellaisia kysymyksiä ollut esillä, joissa tämä asia on ollut esillä. Nyt on viimeksi ollut nämä Pride-kulkueet monessa kaupungissa, niin Helsingissä kuin meillä Turussa ja muuallakin. Ja se on herättänyt kysymyksiä. Ja ylipäätänsä viime aikoina ovat nämä sukupuolisuuteen liittyvät monet kysymykset, avioliitot ja parisuhteet ja sitten erilaiset sukupuolisuuden muodot olleet esillä. Ja ne ovat herättäneet juuri myöskin kristillisten arvojen kohdalla niin keskustelua, että mitä kristilliset arvot niistä asioista sanovat. Sitten on tietysti muitakin kysymyksiä, ajankohtaisia kysymyksiä. Ilmastokysymys on esillä ja se on arvokysymys, miten me suhtaudumme, miten me käyttäydymme elämässämme niiden kannalta. Ja sitten tietysti maailman suuret kysymykset köyhyydestä, ihmisten eriarvoisuudesta meillä Suomessa ja
ja muualla maailmassa. Tasa-arvokysymykset ovat hyvin tärkeitä ja ihmisoikeudet. Muutamia esimerkkejä tässä mainitakseni. On monia muita ja on vähän niin, että nuorella sukupolvella ja vanhemmalla sukupolvella on vähän erilaisia käsityksiä ja erilaiset kysymykset heidän elämässään nousevat esille. Viime aikoinakin on kristillistä kirkkoa ja kristillisiä arvoja haastettu aika tavalla, varsinkin uudemmat sukupolvet, nuoret ja nuoret aikuiset asettavat kysymyksiä ja kyselevät, että vieläkö ne vanhat isiltä perityt arvot ovat voimassa. Ja aina on näitä nuoria uusi sukupolvi asettanut kyseenalaiseksi vanhempiensa ja esivanhempiensa arvot. Se ikään kuin kuuluu tähän elämän koko kuvaan. Minä muistan, kun tulin Helsinkiin opiskelemaan 60-luvulla, niin aika tavalla hämmästyin, kun tuolta Hämeen sydämestä tulin tänne suureen kaupunkiin, että opiskelijaelämän keskelle ja törmäsin niihin kaikkiin kysymyksiin, joissa aika voimakkaastikin haastettiin näitä vanhoja arvoja, sota-ajan ja sodan jälkeisen sukupolven arvoja, joita sanottiin, että koti, uskonto ja isänmaa. Ja nehän tietyissä opiskelijapiireissä asetettiin kyseenalaiseksi, jopa pilkan alaiseksi. Silloin vastustettiin näitä kotia, vanhaa perhekäsitystä, avioliittoa, puolustusvoimia, isänmaata, veteraanit joutuivat kovan arvostelun kohteeksi ja tietysti kirkko ja kirkon arvot. Että tämä oli aika tavalla siihen samaan ajankohtaan kuului tämmöinen sukupuolikäyttäytymisen ja moraalin voimakas murros. Ja kirkon edustamat ja kristinusko, ja todettiin, että niin kuin kristinuskoon liittyvät arvot, niin ne ovat ehkä jo vanhanaikaisia ja vanhan sukupolven arvoja, joilla ei enää oikein pitäisi olla elintilaa 1900-luvun lopulla ja nyt sitten vielä enempi tässä nykyaikana 2000-luvulla. Jo kukin aika nostaa omat kysymyksensä esille. Nämä sukupuolielämään liittyvät ja sukupuolisuuteen liittyvät arvothan ovat niin kuin nousseet ehkä kaikkein näkyvimmin esille viime aikoina. Kirkossakin se on hyvin kuuma keskustelun aihe tällä hetkellä, kun nyt keskustellaan siitä, että sopiiko samaa sukupuolta olevien parien kohdalla tämä kirkollinen avioliitto on vihkiminen vai ei. Se on nyt se keskeisin tai kuumin kysymys kirkossa, mutta siihen liittyy laajempia asioita, jotka koko tätä sukupuolisuutta koskevat. Mutta sittenhän on muita hyvin ajankohtaisia kysymyksiä, on tämä ilmastokysymys ja ylipäätänsä ympäristön ja luonnon suojelu, miten me suhtaudumme ympäristöömme. Ja siinäkin on kristinuskon vanhat käsitykset saaneet huutia uudelta sukupolvelta. On katsottu, että kirkko on suosinut sitä vanhaa ajattelutapaa, jossa luonto on katsottu ihmiselle alisteiseksi, jota ihminen käyttää hyväksensä, niin kuin se on tehnyt tähän saakka suurelta osin. Ja tämä luonnon suojeleminen ja varjeleminen on jäänyt vähemmälle huomiolle ja ehkä kokonaan unohdettukin. Viime aikoina on tähän kysymykseen herätty. Se, että maailma on globalisoitunut, tullut pienemmäksi, kaukaiset maat ja kansat ovat tulleet meitä lähelle, se on herättänyt kysymyksen
maailmanlaajasta oikeudenmukaisuudesta, köyhyyden ja rikkauden suuresta erosta. Myöskin omassa maassamme kysellään, ovatko meillä nämä tuloerot ja elintasoerot liian suuret, mitä kristilliset arvot siitä sanovat, ovatko ne suosineet liian paljon tällaista eriarvoisuutta ja niin poispäin. Tällaisia kysymyksiä on noussut juuri kristillisten arvojen haasteiden johdosta. Näissä on kaikissa kysymys nimenomaan moraalista ja etiikasta. Mikä on oikein ja mikä on väärin? Mitkä ovat oikeita arvoja ja mitkä eivät? Tämä on se kysymys. Kun yritän ajatella niin kuin systemaattisesti tätä tilannetta, niin näen, että näitä kristillisiä arvoja, niitä on haastettu lähinnä kahdelta tasolta. Toisaalta on sellainen maailmankatsomuksellinen näkökohta, joka haastaa kristilliset arvot. Siis se pohjautuu toisenlaiseen maailmankatsomukseen kuin uskonnot. Siis kutsun sitä materialismiksi, jossa siis tämmöisiä henkisiä arvoja ja uskontoja, niille ei ole siinä sijaa, vaan kaikki nähdään materian liikkeinä ja kehityksenä ja kaikki asiat selitetään kemian ja myöskin ihmisessä tapahtuvat sielun liikkeet kemian ja fysiikan lakien perusteella. Tämä materialistinen maailmankatsomus, joka tässä sanotaan myöskin ateismiksi tässä yhteydessä, siis Jumalan kielteisyys, Jumalan kieltäminen, se on se, joka aina on haastanut kristinuskon ja kristilliset arvot. Mutta siihen liittyy sitten myöskin, niin siinä yhteydessä voi tietysti kysellä, että mitä arvoja nousee tältä ateismin ja materialismin perusteelta. Kuinka sieltä voi nousta niitä esimerkiksi YK:n ihmisoikeuksiin liittyviä arvoja, kuten ihmisen jakamaton arvo. Mihin se perustuu, jos kaikki on materiaa? Tai ihmisten tasa-arvo tai lähimmäisen huomioon ottaminen. Niinpä tähän materialismiin liittyy aika paljon tämmöinen individualismi, yksilön korostus. Yksilön hyvä on se, mikä on kaikkein tärkein. Mikä minulle on hyvää, niin sitä minä edistän, ottamatta huomioon niinkään toisia ihmisiä. Tällainen aatteellinen näkemys on se yksi, mistä kristillisten arvojen kritiikki nousee. Ja tätähän on paljon, tässähän on viime vuosina myöskin meidän maassamme herätelty tätä aatteellisempaa keskustelua näistä arvoista ja ylipäätänsä ateismi kontra uskonnot, sitä tilannetta ja sitten myöskin siitä on nyt pari viime vuosikymmenen mittaan on myöskin meille ilmestynyt useita kirjoja, jotka ovat herättäneet suurta huomiota ulkomailta tulleita filosofien ja fyysikkojen kirjoja, joita meillä on paljon luettu. Ne ovat herättäneet keskustelua. Niistä ehkä merkittävin on tällainen Richard Dawkinsin kirja, joka aikanaan, siitä on nyt toistakymmentä vuotta, jolloin se taisi ilmestyä, niin herätti. Mutta oli myöskin muita ja se herätti keskustelua. Ehkä se keskustelu on hiukan nyt jäänyt jo taakse. Sen tilalle on tullut enempi näitä
puhtaasti moraaliin ja etiikkaan liittyviä kysymyksiä, vaikka moraali ja etiikka, sehän nousee joltakin pohjalta, jonkun uskonnon tai aatteen tai materialismin tai ateismin pohjalta. Kaikki ne rakentavat sen oman eettisen systeeminsä ja omat eettiset arvonsa. Niin nämä arvot, nimenomaan materialismi, ateismi, haastavat tietysti kristinusko ja kristilliset kirkot aatteelliseen keskusteluun. Etiikan ja moraalin tilallehan meidän yleisessä maailmanlaajuisessa keskustelussa on noussut sitten myöskin erilaiset taloudelliset kysymykset. Niihinkin liittyy oma etiikkansa, mutta nimenomaan erilaiset talousopit ovat nyt entistä enemmän ihmisten mielissä, enemmän kuin ennen, siis rahaan, omaisuuteen, sijoittamiseen, erilaisiin palkkoihin liittyviin moraalisiin kysymyksiin. Nämä on pulmallisia kysymyksiä. Kirkko on käynyt näissä asioissa keskustelua, filosofista, teologista, aatteellista keskustelua aika paljonkin. Mutta sitten toinen, tavallaan niin kuin toinen taso tai toinen suunta, josta se kritiikki kirkkoa ja kristillisiä arvoja kohtaan nousee, niin on sitten enempi, sanoisinko vähän kevyemmänlaatuinen kritiikki, on puhtaasti moraaliin ja etiikkaan liittyvät kysymykset. En niitä väheksy, kun sanon, että se on kevyempi, vaan siinä ei ole niin voimakasta tätä maailmankatsomuksellista taustaa esillä. Jos palaan niihin kysymyksiin, joista äsken sanoin, näistä nykyajan pinnalla olevista kysymyksistä meidän yhteiskunnassamme, jotka liittyvät esimerkiksi sukupuolisuuteen eri tavoin, niin niissä ei välttämättä ole tätä erilaista maailmankatsomuksellista taustaa, vaan ne nousevat tästä eettisestä kysymyksen asettelusta enempi. Ja siinähän on erityisesti nuorempaa polvea niin kuin laajemmassa mitassa ovat nämä kysymykset vaivanneet. Vanhan polven arvot ja vanhan polven kristilliset arvot käskyineen, kymmenine käskyineen ja muine eettisine ohjeineen on tuntunut monesta nuoremmasta sitten, ehkä meistä kaikista silloin, kun olemme olleet nuoria, niin vanhan polven käsitykset ovat tuntuneet vanhanaikaisilta, taakse jääneiltä ja tällaista kritiikkiä tulee aika paljon. Ne ovat olleet ne vanhat normit, ne ovat olleet liian tiukat, varsinkin silloin, kun tämä yksilön vapaus, yksilön hyvä, ihmisen oma hyvä on asetettu arvoksi. Avioliitto, sen merkitys ja sen yhtenä yksityiskohtana tämä kirkollinen vihkiminen on, niin kuin sanoin, niin on nyt tällä hetkellä varsinkin kirkossa kovin kuuma peruna. Mutta myöskin nämä muut eettiset kysymykset, kyllähän meidän nuoriso, jos ajatellaan minkä puolesta nuoriso nostaa nyt ääntänsä ja lippunsa ja järjestää kulkueet, niin ne eivät ole vain nämä homoseksuaalisuuteen liittyvät asiat, vaan ilmasto. Ajatellaanpa Greta Thunbergia, tätä nuorta ruotsalaista tyttöä, joka on koko maailmassa saanut suuren liikkeen aikaan, siis ilmasto. Ja se on nimenomaan eettinen kysymys, että otammeko me huomioon muun luomakunnan tämä
luonnon diversiteetin, eläinten moninaisuuden, luonnon hyvinvoinnin ja ilmaston lämpenemisongelman. Otammeko me sen vakavasti? Tai sitten ihmisten eriarvoisuus. Eriarvoisuus ja siihen liittyvät nämä demokratiakysymykset eri puolilla maailmaa, mutta myöskin meillä. Meillä Suomessa, onko meillä erilaiset järjestelmät, ottavatko ne riittävässä määrin ihmisten tasa-arvon huomioon vai ei? Näihin kaikkiin kysymyksiin, nousevat ne sieltä maailmankatsomuksellisesta taustasta tai käytännöllisemmästä yksilön kokemuksesta, että nämä arvot eivät enää vastaa meidän nuorisomme arvoja, niin nämä kysymykset on kirkossa ja kristillisten arvojen edustajien puolella otettava vakavasti. Ja ne on pyrittykin kirkossa ottamaan vakavasti ja myöskin uudistumaan. Kyllä ei kirkko välttämättä pidä näistä vanhoista käsityksistä kiinni. Kyllä meillä on aivan uudella tavalla kirkko laatinut oman ilmasto-ohjelmansa esimerkiksi. Muistan sen, kun olen ollut sitä vähän laatimassa silloin, kun olin vielä virassa. Semmoinen tehtiin tässä vuosituhannen vaihteessa, jossa kirkossa katsottiin, että on eettistä ja kristillisten arvojen mukaista nyt kiinnittää ihan uudella tavalla huomiota näihin kysymyksiin. Ja samaten nämä demokratia, tasa-arvo, ihmisarvokysymykset on otettu vakavasti. Se ei merkitse sitä, niin kuin joidenkin mielestä se on merkinnyt, että kirkko luopuu jostakin vanhasta omasta perityksestä, omasta arvomaailmastansa. Ei se sitä merkitse, vaan kun maailma muuttuu ja olosuhteet muuttuvat, ja ihmisen asema tässä maailmassa ja yhteiskunnassa muuttuu, niin niitä täytyy kriittisesti, niitä vanhoja arvoja, tarkastella. Ja tarvittaessa tehdä niin kuin fiilauksia, tarkennuksia, parannuksia. Minusta tästä hyvä esimerkki on, kun meillä kirkossa käytiin monta vuosikymmentä keskustelua naisten oikeudesta pappeuteen. Tämä naispappeuskysymys, jota käytiin koko viime vuosisadan loppupuoliskon ajan, ja se jatkuu edelleen, se on semmoinen kivi kengässä tietyssä määrin kirkon piirissä. Siitähän tehtiin päätös vuonna 1986, jo siitä on niin pitkä aika, mutta tiedämme, että edelleen kirkossa on vahvoja ryhmäkuntia, jotka eivät voi tätä naisten pappeutta hyväksyä. No siinä yhteydessä kirkon johto ja päättäjät saivat satikutia näiltä, jotka eivät tätä päätöstä hyväksyneet, että kirkko on muuttanut nyt perusarvojansa, koska Raamatussa heidän mielestään on selvä, niin kuin naisella oma paikkansa ja miehellä oma paikkansa, tämmöinen patriarkaalinen käsitys sieltä nouseekin vanhasta testamentista, ja uudessa testamentissa on joitakin apostoli Paavalin sanoja, joissa selvästi annetaan ohjeita seurakunnassa, että missä on naisen paikka ja missä on miehen paikka. Niin minun edeltäjäni virassa arkkipiispa John Wikström sanoi kerran siitä, kun häntä arvosteltiin, tästä se hänen johdollaan tämä muutos tehtiin, että onko kirkko nyt muuttanut tätä raamatullista käsitystä, niin hän sanoi, että ei kirkko ole muuttanut, mutta yhteiskunta on muuttunut ja naisen asema yhteiskunnassa on aivan toinen kuin silloin, kun apostoli Paavali kirjoitti ne omat sanansa. Ja tästä johtuu se, että me kirkossa perinteistä kristillistä käsitystä kaikkien ihmisten
tasa-arvosta ja jakamattomasta ihmisarvosta. Kun me sovellamme sitä tämän ajan olosuhteisiin, niin siinä piti tehdä tällainen tarkistus vanhoihin käytäntöihin. Samalla tavalla me olemme joutuneet kirkon piirissä pohtimaan uudella tavalla näitä tämän hetken polttavia kysymyksiä. Ja joudumme edeskin miettimään, että pitääkö meidän tehdä uudenlaisia päätöksiä ja ratkaisuja joissakin kysymyksissä. Niitä on tehtykin aika paljon nyt tähän pinnalla olevaan sukupuolisuusasiaan. Se on juuri kuuma se keskustelu, että mihin siinä mennään. Kirkossa on ollut vaikea tehdä, niin kuin sen naispappeuskysymyksenkin kohdalla. Kirkossa on vaikea tehdä tästä asiasta uudenlaista päätöstä. Ja ilmeisesti näissä kaikkein vaikeimmissa kysymyksissä on vaikka joku päätös tehtäisiinkin, niin aina jää sellainen vähemmistö olemaan, joka ei hyväksy sitä enemmistön tekemää päätöstä. Mutta sehän on myöskin demokratiaa ja tietysti hyväksyttävää, että erilaisissa yhteisöissä on erilaisia näkemyksiä. Siitäkin huolimatta, että se yhteisö on linjannut oman tietyn linjansa. Mutta sitten menisin siihen, että mitä ne kristilliset arvot oikein ovat. Siitähän tässä nyt tänään on kysymys. Ja jo sanoin tuossa aikaisemmin, että se on aika vaikea kysymys. Ei se ole ihan yksiselitteinen asia, niin kuin tämä naispappeuskysymys, jossa on tapahtunut selvä linjan muutos kirkossa. Mutta sitten on vakavampiakin kysymyksiä. No näistä kristilliset arvot, niin nehän kirkossa tietysti perustuvat ja niiden on perustuttava Raamatun sanaa. Raamattu on se kirkon peruskirja. Mut me tiedämme, että Raamattu on kirjakokoelma, joka on oikeastaan tuhansien vuosien aikana tai yli 1000 vuoden aikana syntynyt. Vanha testamentti ensin monien satojen vuosien aikana ja sitten Uusi testamentti lyhyemmässä ajassa, mutta monien eri kirjoittajien kirjoittamana. Ja siis Raamattuhan on sellainen kirja, joka ei ole mikään oppikirja tai oppikokoelma, sanotaan niin, jossa olisi määritelty analyyttisesti, loogisesti tai filosofisesti tietty oppijärjestelmä, vaan Raamattu on kirja, jossa kerrotaan Jumalasta ja Jumalan teoista, ja hyvin paljolti ei määritelmin, vaan kuvin, kertomuksin, runoin. Ja nämähän antavat sitten itse asia tulee paljon hienommin näin esille, kun tiukkaan napitettujen määritelmien kautta, mutta silloin niihin tulee myöskin tiettyä väljyyttä, jota pitää tulkita, ja niitä on aina tulkittu sitten Raamattua vähän eri tavoin, ja siitä on tullut hurjasti riitoja kristinuskohistoriassa, niin kuin nykyäänkin. Ja on tullut eri kirkkokuntia juuri sitä varten, että on tulkittu Raamattua eri tavoin. Mutta tietyt peruslinjathan siellä on aika selvät. Ja silloin meillä kristillisessä kirkossa on ohjeeksi otettu tietyt Jeesuksen opetukset, perusopetukset, joista tärkeimpiä on ehkä kaksi. Toinen on hänen selvästi antamansa käsky. Me sanomme sitä rakkauden kaksoiskäskyksi. Rakasta Jumalaa yli kaiken ja lähimmäistäsi niin kuin itseäsi. Tämä on se peruskäsky. Ja oikeastaan tähän liittyy sitten toinen Jeesuksen vuorisaarnassa
ja muuallakin otettu tämmöinen ohje. Sitä sanotaan kultaiseksi säännöksi. Ja se on itse asiassa tämmöinen yleisinhimillinen sääntö, joka esiintyy myöskin joidenkin muiden uskontojen pyhissä teksteissä. Kultainen sääntö on vähän eri muodoissa, mutta se on suunnilleen näin, että kaikki mitä tahdotte ihmisten teille tekevän, tehkää te heille. Se on hyvä ohje käyttäytymisessä toinen toistemme kanssa, siis ollessamme tekemisissä toisten kanssa, niin meidän pitäisi asettua ikään kuin sen toisen ihmisen asemaan. Ja siitä käsin katsoa, että miten meidän pitäisi häneen suhtautua, mitä tehdä. Kun nämä kaksi ovat ne Jeesuksen antamat perusarvot tai perusohjeet. Näihin voisi lisätä vielä sen koko vuorisaarnan etiikan. Siinä on hyvin radikaaleja Jeesuksen opetuksia nimenomaan tästä lähimmäisen rakastamisesta ja Jumalan rakastamisen merkityksestä. Esimerkiksi se sana, että teille on opetettu, että rakastakaa lähimmäisiänne, mutta minä sanon, että rakastakaa vihollisianne. Ei vain siis niitä, jotka on kavereita ja meidän samaa porukkaa meidän kanssa, vaan myöskin niitä ihmisiä, jotka ovat olleet meille pahoja, jotka ovat meitä loukanneet ja tehneet meille vääryyttä, niin rakastakaa, tehkää hyvää heillekin. Tämä on aika vaikea teksti, tämä on radikaali teksti. Tätä ei taida oikein muissa uskontoissa olla, ei ainakaan näin selkeästi sanottu kuin kristillisessä uskossa. Se on Jeesuksen tätä radikaalia vuorisaarnan etiikkaa. Tietysti tähän voidaan lisätä Vanhan testamentin puolelta, ja siihenhän Uuden testamentin kirjoittajat myöskin viittasivat, niin tämä 10 käskyä, tämä Mooseksen laki, että siitä Uudessa testamentissa niin Jeesus kuin apostolitkin viittaavat siihen, että sitä ei ole kumottu, vaan sitä on täydennetty näillä Uuden testamentin lisäyksillä tai sovellettu. Ja 10 käskyn laki on ne periaatteet yleensä ovat myöskin muissa uskonnoissa ja kirkossa on totuttu sanomaan, että ne ovat elämän oma laki. On tämä 10 käskyn laki. Siis ne kaikki on tarkoitettu ei yhtä yksittäistä ihmistä varjelemaan ja auttamaan, vaan elämää kokonaisuudessaan ja yhteisöä auttamaan. Siis semmoisia älä varasta, älä sano väärää todistusta lähimmäistäsi, kuinka merkittäviä ne on yhteisön ja yhteiskunnan ja koko ihmiskunnan hyvälle elämälle, että näitä noudatetaan. Oikeastaan tässä ne on ne perusarvot, mitä voi näistä kristillisistä arvoista sanoa, ja kaikki muu on sitten näiden sovellutusta ja täydennystä ja sellaista. Näistähän voi muuten sitten sanoa, että jos katsoo muita, siis kristinuskosta tavallaan irrallaan olevia tämmöisiä aatteita tai ihmiskunnan hyvää ajattelevia yhteisöjä, vaikka YK:ta, Yhdistyneitä kansakuntia, niin siellä se ihmisoikeuksien julistus, jota pidetään niin kuin yleismallisena tämmöisenä eettisenä ohjeena ja yhteisen hyvän ohjeena, niin sehän perustuu juuri näihin kristillisiin arvoihin. Kaikkien ihmisten jakamaton arvo, kaikkien ihmisten tasa-arvo ja sitten oikeudenmukaisuus. Nämähän ovat niitä. Ne ovat myöskin nimenomaan kristillisiä arvoja, mutta ne ovat myös yleisinhimillisiä arvoja. Oikeastaan minä jatkaisin tästä vielä
vielä vähän. Minut saa keskeyttää kyllä ja tehdä kysymyksiä, kun täällä on vähän tätä kuulijakuntaa täällä paikalla. Mutta jos jatkaa ja jatketaan sitten vähän ajan päästä kysymyksillä. Niin jotta tämä ihmisen arvo, niin siinähän on aina, tai kristilliset arvot, niin nehän on niin kuin ihmistä varten tehty. Ja siinä on kyse, että mitkä ovat niitä arvoja, jotka minulla ja sinulla on. Mitkä ovat niitä, mihin minä elämässäni tähtään, mitä pidän kaikkein tärkeimpänä, niin useimmitenhan siihen pääsee, kun tutkii omia arvojansa, kun miettii, että mistä minä kaikkein viimeiseksi luopuisin. Silloin tulee kyllä nämä lähimmäiset ja ihmissuhteet aika keskeisiksi asioiksi. Mutta ei pelkästään se. Minä lähestyisin tätä vielä toiselta kannalta, tätä aihetta, nimittäin ihmiskäsityksestä. Mikä on ihmisen tehtävä ja mihin ihminen tässä elämässään, mihin hänen pitää pyrkiä. Ja silloin tullaan tähän ihmiskäsitykseen, kristilliseen ihmiskäsitykseen ja se kuvaa myöskin näitä arvoja vähän niin kuin ihmisestä käsin. Ja ei Raamatussa oikein määritelmää ole tälle ihmiskäsitykselle. Se puhuu kuvin ja kertomuksin ja opettaa sitä kautta. Mutta ihan Raamatun ensilehdillä on kuvaus, tämä luomiskertomus. Ja käsittelisin vähän sitä, koska minusta se on erinomaisen hieno kertomus. Eihän sitä pidä ottaa, niin kuin jotkut yksinkertaisesti käsittävät, että se on luonnontieteellinen kertomus maailman ja ihmisen synnystä. Kyllä me tiedämme, että ei se sillä lailla tapahtunut 6-7 päivässä se luominen, vaan se on pidemmän ajan asia. Ja me saamme kyllä kristittyinäkin ottaa ihan todesta sen, mitä nykyajan tiede on saanut selville maailman synnystä ja ihmisen synnystä ja sen kehityksestä, kunhan me pidämme kiinni siitä, mistä luomiskertomuksessa on varsinaisesti kysymys, että tämä on luotu maailma ja tällä on luoja. Se luomiskertomus, siinä kerrotaan, kuinka ihminen syntyi. Siis ihminen tuli tähän maailmaan. Uskonnollisin, kuvainnollisin termin se kerrotaan, mutta siinä on syvä viisaus. Vuosisatojen kokemus ja ymmärrys takana. Ihminen luotiin. Ja siellä kerrotaan, että ihmiselle tuli 3 perussuhdetta. Perussuhdetta, jotka ihmisen tavallaan tehtäväksi tai olemukseen annettiin. Ensimmäiseksi siellä sanotaan, että ihminen on Jumalan kuva. Se merkitsee, se on vähän huono sana tämä kuva. Mutta siihen ei ole nyt parempaakaan löydetty suomen kielessä, mutta sehän ei tarkoita niin kuin peilikuvaa tai yleensä mitä me kuvalla ymmärrämme, vaan se tarkoittaa enempi sitä, että Jumala loi ihmisen niin kuin tavallaan erityisasemaan tässä luomakunnassa. Hän antoi ihmiselle tehtäviä ja hän Jumala loi ihmisen olemaan kanssakäymisessä Jumalan kanssa. Ja hän on ikään kuin Jumalan asianajaja tässä maailmassa. Jotenkin tähän tapaan minä käsittäisin tämän Jumalan ja ihmisen suhteen, että
ihminen on Jumalan kuva. Jumalahan on henki ja ihminen on tämmöinen materiaa ja henkeä yhdistävä olento. Että mistään kuvasta tuossa triviaalissa mielessä ei ole kysymys, vaan on tämä ihmisen perussuhde. Ihminen on luotu olemaan yhteydessä Jumalan kanssa. Se tulee meillä esimerkiksi, minä kun olen iäkäs ihminen ja ollut jo eläkkeellä pitkään ja ajattelee usein elämän viimeisiä aikoja ja viimeisiä vuosia, että missä on se ihmisenä olemisen turva, niin silloin täytyy mennä sinne perusasioihin ja ytimeen. Eli ihminen on luotu Jumalan yhteyteen. Ja se ihmisen turva ja tarkoitus ja myöskin siinä viime kierroksilla niin löytyy siitä yhteydestä. Tämä on ihmisen perussuhde. Ihminen on aito ihminen, oikea kunnon ihminen, kun hänellä on tämä suhde. Ja on tärkeää pitää se kunnossa. No toinen perussuhde on sitten se, että se Aadam siinä luomiskertomuksessa, se Aadamhan luotiin sinne paratiisiin, jossa kaikki oli hyvin, oli hedelmäpuita vielä enemmän kuin täällä. Täälläkin on monenlaista hienoa kasvia täällä ympäristössä. Se oli paratiisi ja Aadam siellä käyskenteli ja nautiskeli siellä elämästänsä. Mutta ei sitä kestänyt kauan. Aadamilla alkoi tulla aika pitkäksi. Hän oli yksinäinen. Ei se suhde Jumalaa, jota hän ei nähnyt, niin se ei riittänyt. Ja niin Aadamille, eli ihmiselle, luotiin kumppani, Eeva. Ja tämä Eevan luominen, niin se tietysti kuvaa miehen ja naisen suhdetta. Ja tätä avioliittoa ja tätä perussuhdetta, joka on perheet ja niin poispäin. Vaan ylipäätänsä suhdetta toiseen ihmiseen. Ihminen tarvitsee hyvän suhteen toiseen ja toisiin ihmisiin. Ja hänelle annettiin tehtäväksi pitää tästä huolta. Ja siihen liittyy kaikki tämä lähimmäisen rakastaminen ja lähimmäisestä huolta pitäminen ja vastuun kantaminen koko maailmasta ja koko yhteiskunnasta. Ne kuuluvat tähän Eevan luomiseen. Ihmiselle luotiin toinen ihminen, se on ihmisen perustarpeita olla ihminen kasvaakin. Pieni lapsikin kasvaa nimenomaan kanssakäymisessä toisten, vanhempien ja toisten lasten kanssa, niin kuin tiedämme kasvamisesta ja kasvatuksesta. Ja sitten se oli se toinen perussuhde tähän toisiin ihmisiin, lähimmäisiin. Mutta sitten vielä nämä ihmiset sai tehtäväksi pitää huolta siitä paratiisista ja ympäristöstä. Jumala sanoi Aadamille, että tehkää maa itsellenne alamaisiksi. Näin siinä oli tämä alamaisuusasia. Pitäkää huolta, mutta sanottiin, että viljelkää ja varjelkaa sitä. Ja siinä tulee tämä suhde luontoon, molemminpuolinen. Ihmisen tehtäväksi tuli harrastaa tätä kulttuuria. Siis sekä tätä ympäristön hoitoa että myöskin kulttuuria siinä mielessä, kun me ymmärrämme nyt tämän henkisen kulttuurin. Kehittää taitojansa ja yhteiselämän muotoja ja nauttia elämästä, tehdä uusia keksintöjä, niin kuin ihmiset on tehnyt. Siis tämä viljeleminenhän on sama sana kuin kulttuuri latinan kielellä. Ja tämä viljely, tämä itsensä kehittäminen, kaikki taide ja tiede on juuri tätä kulttuurin harjoittamista, jonka Jumala antoi ihmisen tehtäväksi. Mutta myöskin sitten tämä varjeleminen. Ja on varmaan totta, että koko ihmiskunta, myöskin kirkko, on vuosisatojen aikana jättänyt tämän varjelemisen
sivuun ja käyttänyt vain sitä luontoa hyväksensä. Tehnyt siitä luonnosta itsellensä kaikkea hyvää ja nauttinut sitä. Ja nyt me olemme joutuneet, luonto on nyt vastannut meille tällä ilmastonmuutoksella ja muulla. Ja on vastannut meille, että nyt te olette hylänneet ja unohtaneet tämän oman perustehtävänne, tämän varjelemisen. Tässä se ihmiskuva oikeastaan on, se kristillinen ihmiskuva on nämä kolme perustehtävää. Ihminen luotiin sinne hyvään elämään, paratiisiin. Mutta nyt tietysti meissä herää se kysymys, että eihän tämä nyt maailma mikään paratiisi oikeastaan olekaan. On kaikenlaista pahuutta täällä, vaikka kuinka paljon. Ja meissä ihmisissäkin. Ei ole. Ei ole paratiisia, ei lähelläkään, vaikka sellaiseksi meidät on alun perin tarkoitettu, että me semmoisessa eläisimme. Tähän on siellä luomiskertomuksen tai Raamatun alkulehdillä oma selityksensä, miksi se ei ole. Sitä kutsutaan syntiinlankeemuskertomukseksi. Ihminen rikkoi tämä, ihminen omalla päätöksellänsä rikkoi tämän paratiisin. Jumalaa, Jumalan tahtoa, Jumalan käskyä lähimmäistänsä vastaan, käytti luontoa hyväkseen, ei muistanut varjelua. Tämä syntiinlankeemuskertomus, se kertoo, se on tavallaan niin kuin nykyihmisen kuvaus. Raamatullisin kuvallisen terve. Siis se, kuinka ihminen ei ole semmoinen tasapainoinen, harmoninen, hyvää elämää elävä ja hyvää tekevä ihminen, vaan ihminen on kovin ristiriitainen. Ihmisessä on paljon hyvää ja hyviä pyrkimyksiä ja ihminen haluaa tehdä välillä oikeinkin paljon hyvää toisille, pyyteettömästikin joskus. Mutta sitten ihmisessä on toinenkin puoli, ihminen tekee. Me kaikki teemme väärin, joskus tahtomattamme ja joskus tahallamme. Rikomme näitä ihmissuhteita ja sorramme ja teemme väärin toisia ihmisiä vastaan. Tämä on se ihmiskunnan ja ihmisen traaginen puoli, että tämä ristiriitainen ihminen, ristiriitainen ja sitä kautta onneton ihminen. Tämä kuuluu siihen kristilliseen ihmiskuvaan myöskin, tämä näin. Ja oikeastaan tähän tilanteeseen sitten tuli tämä kristinuskon varsinainen perussanoma, joka tuli Jeesuksessa Kristuksessa maailmaan, joka toi tämän sovinnon Jumalan kanssa, anteeksi antamuksen. Siinä on keino, millä tämä tavallaan se paluu paratiisiin, ehjää jumalasuhteeseen ja ehjään ihmissuhteeseen voi tapahtua. Tätähän me kirkossa olemme tottuneet sanomaan nimellä armo. Ja tähän niin kuin arvokysymykseen, kristillisiin arvoihin ja ihmiskäsitykseen, niihin tämä keskeisin asia on kuitenkin tämä arvo. Että jos kysytään näistä kristillisistä arvoista, niin minusta kristinuskolle ei tehdä oikeutta luettelemalla vain näitä tiettyjä arvoja, vaan siihen täytyy siihen rinnalle ottaa tämä armo, siis anteeksiantamus, sovinto, se pätee niin suhteessa Jumalaan kuin lähimmäisiin. Sillä voidaan tehdä eheäksi se, mikä on rikki, sekä ihmisessä itsessänsä, hänen sisimmässänsä, että lähimmissä ihmissuhteissa, että suhteessa
suhteessa Jumalaan. Eli kun minä puhuin kristillisistä arvoista, niin minä päätän sen tähän, että koskaan ei pidä puhua vain arvoista, vaan kristinuskon kohdalla myös armosta. Siis sekä arvot että armo. Tällaisia ajatuksia minulla on ollut tästä teemasta haasteista ja kristillisistä arvoista. Ja nyt me voimme jatkaa tässä kysymyksillä ja keskustelulla tai kommenteilla. Myöskin vastaväitteitä kuulisi hyvin mielelläni. Valitettavasti te, jotka olette siellä ruudun takana, ette voi välittömästi tähän vastata. Olisi ollut tavattoman mielenkiintoista kuunnella teidän kysymyksiä ja vastaväitteitäkin. Mutta täällä on nyt teitä, jotka haluatteko jotakin tähän sanoa? No, ole hyvä. Minulle tuli semmoinen mieleen, että vaikuttaa siltä, että kristillisissä yhteisöissä on useita arvokerroksia. Että sitten kun tulee vaikka nyt tämmöisiä sukupuoleen liittyviä tai perheeseen liittyviä keskusteluja tai väittelyitä, niin jossa joudutaan pohtimaan, että luovutaanko jostain arvoista esimerkiksi tai sopeutetaanko niitä, niin onko teidän mielestä se ratkaisu sitten se, että katsotaan sinne niihin ydinarvoihin ja armoon ja tulkitaan sitä kysymystä sitten niiden kautta, että onko ne ydinarvot tavallaan muuttumattomia, joiden pitäisi kantaa sitten niin kuin sukupolvesta ja yhteiskunnallisesta tilanteesta toiseen. Tämä on erittäin hyvä kysymys, sillä tästä juuri on kysymys. Siis minun näkemykseni mukaan niin nämä tietyt perusarvot, niin kuin ihmisen arvo, kaikkien ihmisten arvo ja tasa-arvo ja tämä rakkauden prinsiippi, niin ne on sellaisia, joita ei voi horjuttaa. Mutta mitä ne missäkin käytännön tilanteessa merkitsevät, se on se ongelma. Esimerkiksi näissä, nyt otan tämän ajankohtaisen kysymyksen näistä sukupuolisuuden eri muodoista ja näistä parisuhteista ja muista ottamatta nyt kantaa niin itse asiaan, niin kysymys on juuri siitä, että miten nämä perusarvot, miten ne sijoittuvat tänä aikana. Ja ainahan kaikki se, mitä joku ihminen toivoo itsellensä, se ei välttämättä ole, se ei ihan kaikissa tapauksissa ole aina se, mitä hänelle pitäisi tehdä, niin kuin ymmärrämme. Ihminenhän toivoo itsellensä vaikka mitä, mutta se, joka naapuri lähimmäinen, joka katsoo häntä, niin katsoo, että se ei olekaan hyväksi hänelle. Ja tämmöisiin asioihin, nämä on tavattoman vaikeita kysymyksiä. Ne täytyy tapaukselta miettiä. Minä olen aika paljon joutunut ja ihmistenkin kanssa keskustelemaan ja tietysti pappina monenlaisten kysymysten, mutta tämä siis homoseksuaalisuuteen liittyvä asia, niin se, jos katsoo tiettyjen perusarvojen kohdalta, niin jotenkin Raamatussa on aika selvästi sanottu tiettyjä asioita tästä. Niitäkin yritetään sitten selvittää, mutta minusta siellä on aika selvästi sanottu niin kuin kielteinen kanta homoseksuaalisuuden toteuttamiseen. Mutta sitten tulee tämä rakkauden kaksoiskäsky ja ihmisarvokysymykset. Ja silloin näitä täytyy siis punnita joka tapauksessa, mikä missäkin tapauksessa on se. Ja ihmiset tekee tässä erilaisia ratkaisuja. Kyllä nämä on näitä joitakin arvoja, joita tässäkin luetteltiin, joko kristinuskon tai muita arvoja, niin niitä on helppo julistaa, että ne ja ne on niitä arvoja. Mutta silloin, kun joku tämmöinen konkreettinen tilanne tulee omakohtaisesti, tulee hyvin lähelle,
niin kuin nämä sukupuoliset poikkeavuudet ja niihin liittyvät parisuhteet ja muut. Että ihmisellä, jolle se tulee hyvin lähelle, joko omakohtaisesti tai perheessä tai muuten lähelle, niin sitten alkaa ihminen punnita uudella tavalla näitä arvoja. Ja ne on erittäin vaikeita. Kirkossahan ei ole päästy näistä asioista toistaiseksi ainakaan vielä yhteisiin näkemyksiin. Ja se osoittaa, kuinka vaikeita ne ovat. Toiset korostavat toista ja toiset toista näkökohtaa. Ja molemmat sanovat, että se on kristillistä näkemys tämä. Ja nämä on niitä vaikeita myöskin kirkossa, ne kirkon päättäjien vastustaa jotakin, joka toiset ovat kokeneet kristillisen perusasiaksi, niin vastustaa sitä ja sanoa, että ei se noin ole. Tämmöisiä kysymyksiä. Tämä on ehkä niitä vaikeimpia kysymyksiä, mitä on tällä alalla. Nämä köyhyys ja tasa-arvo ja ilmastokysymykset, ne on niin kuin helpompia selittää. Eri asia on, että kuinka vaikea meidän on toteuttaa esimerkiksi luopua jostakin omastamme, jotta saisimme tätä luontoa varjeltua paremmin ja ilmastoa paremmin. Kuinka vaikea on, taikka köyhyys, rikkaus akselilla tätä, niin saada tasausta aikaan. Kuinka vaikea meidän on pienentää palkkaamme tai eläkettämme vapaaehtoisesti, jotta joku toinen voisi saada enempi. Kun ne tulevat lähelle nämä ratkaisut, niin ne on vaikeita, vaikka näitä periaatteita tasa-arvosta ja ihmisoikeuksista on helppo tässä luetella niin kuin minunkin, mutta siinä on vaikeita kysymyksiä ja siinä on ihmisten omatunto tiukalla. Kyllä ja ihmisten niin kuin tätä oman tunnon vapautta pitää aika pitkälti kunnioittaa, vaikka ei, omatunto sinänsä, niin kuin tiedämme, ei ole erehtymätön, vaan omatuntokin voi ihmisillä erehtyä riippuen siitä ympäristöstä, jossa se on kehittynyt tai jäänyt kehittymättä. Kiitos tosi hyvästä kyllä arvokeskustelusta, alustuksesta. Monenlaisia asioita heräsi mieleen ja tuossa aikaisemmin sanoit, että tosiaan niin kuin nämä kristilliset arvot varsinkin nuorissa ei välttämättä herätä sellaisia ajatuksia, mitä joskus aikaisemmin. Ja ehkä se näkyy sillä, että esimerkiksi evankelis-luterilaisesta kirkosta jäsenmääriä ei enää tule niin varsinkaan isoihin kaupunkeihin. Joo. Mutta sitten on myös nähtävissä, että on tämmöisiä erilaisia hengellisiä yhteisöjä, johon paljon tulee jäseniä. Että on ne sitten evankelis-luterilaisen kirkon alaisuudessa tai siinä ulkopuolella. Niin tavallaan sitä ajatellaan, että kristilliset arvot niin kuin ehkä siinä mielessä vielä niin kuin ovat niin kuin hyvinkin arvostettuja. Niin tähän kysyisin sinulta, että oletko tätä ilmiötä miettinyt ja minkälaisia ajatuksia tähän liittyen? Kuuluuko tämä muuten? Oletko vähän toistat sitä? Joo. Sanonpa lyhyesti se yhdellä tai kahdella lauseella, mitä kysyit, niin eli, sillä lailla, että se kuuluu. Eli, tuleeko se tästä näin? Joo, varmaan tästä se kuuluu. No niin. Eli tavallaan, että kun tämmöiset erilaiset kristillisen yhteisöjen jäsenmäärät ovat kovastikin kasvaneet viime aikoina, on ne sitten evankelis-luterilaisen kirkon sisällä tai ulkopuolella, niin tavallaan sitten tämän kristillisten arvojen kautta, oletko tätä ilmiötä miettinyt, koska sitten isoissa kaupungeissa evankelis-luterilaisen kirkon jäsenmäärät saattaa laskea samanaikaisesti. Joo, siis oli kyse tästä, että samalla kuin jotkut kristilliset ja muut uskonnolliset yhteisöt ovat hyvin menestyneet viime aikoina ja saaneet uusia jäseniä, niin samalla evankelis-luterilaisen kirkon, siis meidän valtakirkkomme, jäsenmäärä on vähentynyt ja varsinkin nuoria aikuisia on jättäytynyt ulkopuolelle. Tälle on tietysti moniakin selityksiä. Yksihän on sellainen, että ihmisethän
nykyään ovat huonoja sitoutumaan mihinkään pysyvästi. Se monessa vapaaehtoistyössähän se ja järjestötyössä on huomattu, että yleensä sitoutuneiden pitkäaikaisten jäsenten määrä vähenee. Mutta ihmiset ovat valmiita kyllä tulemaan tämmöisiin lyhytaikaisiin projekteihin tai lyhyisiin talkoisiin kyllä ja antamaan panoksensa. Se on yksi, minä en tiedä mihin se liittyy, tämä sitoutumattomuus. Ehkä se on tätä individualismia myöskin, että ihmiset haluavat ja myöskin uskonnollisessa suhteessa niin ei haluta sitoutua kristillisen kirkon tai evankelis-luterilaisen kirkon kaikkiin oppeihin, vaan niin kuin muodostetaan se oma näkemys ja löydetään jostakin toisesta sitä lähempänä, omaa näkemystä lähempänä oleva oppi. Ja tämä on aika yleinen ilmiö ja mitä siihen sanoisin. Siis kaikkien ihmistenhän on vaikea sitoutua kaikkeen kristilliseen oppiin muuten. Sen huomaa pappikin. Papeilla ja meillä teologeillakaan ei se aina ole helppo. Kyllä papitkin käyvät sitä kamppailua itsensä kanssa ja uskonsa kanssa. Ja minä olen koittanut kuitenkin rohkaista, että ei kirkkoon kuuluminen ja uskominen kristittynä itsensä pitäminen, ei se ole tiettyjen oppien ja tiettyjen peruskäsitysten niistä kiinni pitämistä, vaan se on paljon semmoinen syvempi niin kuin kokonaisvaltainen halu kuulua johonkin. Minä olen sanonut semmoisille ihmisille, jotka on sanonut, että ei he kuulu kirkkoon, kun siellä on niitä, tai joku, joka käy Jumalan palveluksessa, sanoo, että ei hän voi lausua uskontunnustusta, kun siinä on semmoisia asioita, jotka ei ole hänelle selviä, tai ei voi ollenkaan uskoa, niin kuin neitsestä syntyminen on sellainen, taikka ruumiin ylösnouseminen. Niin minä olen koittanut rohkaista, sanoa, että ei ne minullekaan helppoja asioita ole, eikä kristittynä oleminen ei merkitse sitä, että näistä on pidettävä välttämättä kiinni. Että lausu se uskontunnustus ja ajattele, että sillä tavalla sinä osoitat halus kuulua siihen maailman laajaan ja vuosisatojen mittaiseen kristittyjen saattoon. Olla siinä joukossa mukana, tunnustautua, halusi olla sitä. Se on sen uskontunnustuksen sanamuoto. Ja kun me luemme Isä meidän -rukouksen, niin minä koen sen niin kuin syvästi myös tunteita koskettavana asiana, koska tiedän, että samalla lailla sen Isä meidän -rukouksen kaikki kristityt lukevat eri puolilla maailmaa, eri kielillä ja riippumatta mihin kristilliseen kirkkokuntaan ne kuuluvat. Tässä on se yhteenkuuluvuuden tunne ja minä pidän sitä niin kuin kaikkein keskeisimpänä. Myöskin ehtoollisessa vietossa. Minulle varsinkin nyt vanhempana aikana on tullut tämä puoli siinä, että kun siinä asetussanoissa sanotaan, että tämä on minun ruumiini, sanoi Jeesus. Sitten hän sanoo toisessa opetuslapsijoukolle, kun minä menen pois, te olette minun ruumiini. Ehtoollisessa me olemme siinä sen ruumiin osa. Nautimme sen ehtoollisen. Siis tämä yhteys on siinä se tärkeämpi. Ja minä arvostan niitä, jotka ovat löytäneet oman uskonyhteisönsä meidän kirkkomme ulkopuolelta. Ja se on ihan kuin se on vakaa ja oman tunnon mukainen ratkaisu, niin hyvä on. En näe sitä ongelmana. Sen sijaan niitä, jotka muuten eivät halua sitoutua mihinkään kirkkoon, vaan heillä on omat käsityksensä, niin se on sitä individualismia, joita tekisi mieli auttaa johonkin yhteisöön kuuluvaksi. Ja näitä opillisia kysymyksiä minä en tietysti viran puolesta täytyy niistä opeista pitää
ja niitä julistaa ja kertoa ja pitää niistä kiinni, mutta ei se ole semmoinen sisäänpääsy näihin yhteisöihin. Mutta vielä siihen sinun peruskysymykseesi, että niin moni jättää tämän evankelis-luterilaisen kirkon, ja se on nimenomaan tämä 25-34-vuotiaiden ikäluokka, se joka eniten irrottautuu, niin kyllä se on tätä individualismia ja sitten sitä, että nämä kristilliset arvot ovat heidän mielestänsä liian tiukat, eivät vapaille demokratian kasvaneille sivistyneille ihmisille, ei ne on liian ahtaat. Näin minä sen ajattelin, että ihmiset haluavat luoda sen oman uskontonsa ja elämänkatsomuksensa riippumatta mistään muista. Valitettavasti sillä kyllä yhteisöllisyys ja yhteisöön kuuluminen ja rakentaminen omalta osaltaan sitä, se on arvo ihmisen elämässä, että saa sitä tehdä. On se yhteisö sitten mikä hyvänsä. Mä ehkä tässä hieman esittäisin eriävän mielipiteen siinä mielessä, että mä itse kuulun tähän nuoreen sukupolveen, just josta oli puhetta, ja musta tuntuu, että monille juuri ne kristilliset radikaali lähimmäisen rakkauden arvo taas on houkuttelevaa, että kehutaan, että kun kirkko tekee niin hienoa diakoniatyötä esimerkiksi, ja sillä kautta edistää sitä, mutta sitten tämä armo ja siihen liittyvä synti, että semmoinen alistuminen jollekin Jumalalle esimerkiksi ja se myöntäminen, että olisi syntinen, niin musta tuntuu, että se on hyvin monelle mun ikäpolven edustajalle sen vielä vaikeampi pala kuin varsinaisesti ne kristilliset lähimmäisen rakkauden arvot. Tämä on tällainen ajatus mulle on noussut tai kokemus keskusteluissa. Kyllä tämä on tulee usein esille. Joo, tällä syntisanalla on tietysti, sillä on omat rasitteensa. Että se voitaisiin sitä sen tilalla käyttää muuta. Siis mä puhun, niin kuin tuossa äskenkin puhuin, ihmisen sisäisestä ristiriitaisuudesta. Semmoisista, jonka ihminen joko kokee tai ei koe. Nuori ihminen, joka on täynnä elämää ja elämä on vallottamista varten, niin siinä ei tälle juuri ole sijaa. Mutta on aikoja, jolloin on. On ja kun ihminen itse kokee niin erilaisia vaiheita, niin tulee niitäkin vaiheita. Mutta minusta sehän meidän suomalaiseen kristillisyyteen on kuulunut aika syvä tämä synnin tunto ja kristillisessä julistuksessa on myöskin ollut se kaava, että kun saadaan ihmiset oikein synnin tuntoon, niin kuin entiseen aikaan pappien saarnoissakin oli aika vahva, joskus ennen minun syntymäni aikaa. Se menee niin kauas se, mutta se elää ihmisten mielissä edelleen, että ne papit puhuu vain niistä helvetin lieskoista. Ja sitten siihen on helppo se armo ja anteeksiantamus ja ne tuoda siihen, mutta eihän nyt nämä nykypapit enää synnistä juuri puhu. Siitähän me nykypapit olemme saaneet arvosteluakin, että yritämme sen muulla tavalla kertoa tämä, että kun tulee huono aika ja ihminen etsii turvaa jostakin, niin se on löydettävissä. Ilman, että eikä kaikilla ole sellaista synnintuntoa, niin kuin se tavallaan sen kaavan mukaan on. Ei ainakaan aina. Että joskus se voi tulla, että sitä julistusta ja kristillisen sanoman esittämistä ei pidä liiaksi sitoa siihen vaan puhua enempi siitä, mitä se tuo. Jotkut, joissakin päin maailmaa puhutaan enempi tästä, että kristinusko on tämmöinen vapausliike. Ja se on yksi näkökohta tässä, että se vapauttaa meidät vapauteen erilaisista joko yhteiskunnan vääryyksistä tai omista vääristä sidoksista. Että tämä on yksi tapa ja enempi tuoda sitä rikkautta, mitä turvautuminen Jumalaan ja hyvä jumalaisuuden antaa meille.
Jos tuohon voi vielä kommentoida, niin itse olen sitä mieltä, että se armo tulee itse asiassa niin lähelle, kun tietää sen oman syntisyyden. Että se niin kuin tavallaan tulee sitä kautta. Että jotenkin sitä syntiä ei voi siitä erottaa, mutta ymmärrän hyvä pointti kyllä tuolta. Kyllä, joo. Joo, kiitoksia Jukka. Aivan ihanaa keskustelua ja viisaita sanoja. Ja mietin, tässä on monta asiaa mielessä. Tuntui hyvin lohdulliselta se, kun sä sanoit sen, että se niin kuin ajatellen vaikka hyvää elämää, mistä me puhutaan tässä Suomessa paljon, niin se sisältää sen rosoisuuden ja se sisältää ne meidän syntisyyden ja kaiken. Et se tuntui musta hyvälle, mitä sä toit tuossa esille. Mulla on muutama kysymys. Mä kauheasti olen miettinyt tällaista, kun Isä meidän rukouksessahan on, sanotaan, että anna meille anteeksi meidän syntimme, niin kuin mekin anteeksi annamme niille, jotka ovat meitä vastaan rikkoneet. Niin välillä on niin kuin miettinyt, että onko siinä sellainen ehto, vai onko se vaan sitä sellaista, tai mä en oikeastaan tiedä, että mitä se tarkoittaa, että onko se ehdollinen? Mitä ajatuksia sulla syntyy siitä? Tämä on varmaan aika iso keskustelu, mutta mua on mietityttänyt tämän. Tämä on se Isä meidän rukouksen kaikkein problemaattisin ja vaikein kohta. Kyllä minä sen niin kuin otan sen sillä kehotuksena, että Jumala antaa meille anteeksi, ja niin meidänkin pitäisi antaa toinen toisillemme. Näin minä sen ajattelen, että kyllä Jumalan anteeksiantamus on, joka häneltä sitä pyytää, niin se on meille luvattu, eikä siinä ole mitään ehtoja annettu. Joo. No sitten ihan vähän niin kuin toiseen maailmaan, että miten kirkon piirissä on, onko kirkko ollut mukana siinä keskustelussa, tämän sote-maailman resurssien rajallisuudesta, tai miten sitä resurssia jaetaan meidän kesken. Et nythän on tämän koronan aikana ollut jotain hienoista keskustelua siitä, että annetaanko toisten kuolla, ja tämä on ollut hurjaa, tämä, niin kuin mitä, minkälaista keskustelua tästä olisi voitu saada aikaiseksi, mutta että miten sä näet, että onko tällaisia keskusteluja käyty kirkon piirissä, tai onko poliitikot ollut kirkon kanssa yhteydessä näiden keskustelijan tiimoilta? Tämä olisi voinut olla siinä luettelossa, kun minä näitä ajankohtaisia eettisiä kysymyksiä. Ja tuolla omissa papereissani se olikin, mutta ei nyt tullut maininneeksi. Tämä on erittäin tärkeä kysymys. Ja taas oikeastaan ajankohtaisempi kuin koskaan ennen. Tästä on kirkon piirissä keskusteltu aika paljon. Ja sitten terveydenhuollon edustajien kanssa, nimenomaan sairaalaväen kanssa ja sairaalapapit tämän kanssa joutuvat tekemisiin. Mutta meillä on ollut kirkossa oma toimikunta, joka on tätä pohtinut. Ja sitten näissä yleisissä terveydenhuollon etiikan toimikunnissa tai komiteoita tai toimikuntia tai yhteiselimiä, niitä on useita, joissa on sekä lääketieteen ja terveydenhuollon edustajia, niin siellä on myöskin kirkon edustajia ollut aina mukana. Että sillä tavalla me pyrimme siitä niissä asioissa olemaan. Ne on tavattoman vaikeita kysymyksiä. Niin kuin muuten tässä lääketieteen alalla on muitakin, jotka olisi voinut mainita. Ja nimenomaan tämä nykyinen lääketieteen ja biologian kehitys antaa mahdollisuuksia vaikuttaa ihmisen geeneihin. Ja siis tämä geenimanipulointi ja sitten, että kuinka paljon on meillä ihmisillä oikeus vaikuttaa ihmisten perimään tai tulevien. Nämä on oikeastaan niin kuin nousemassa vasta keskusteluun, mutta nämä on tulevien polvien suuria kysymyksiä, koska ihmiseen voidaan vaikuttaa. Mutta se, että jos terveydenhuollon resurssit ovat vähäiset, niin kuka saa hoitoa ja kuka saa ensiksi hoitoa ja kuka jää sitten syrjemmälle, niin se on tavattoman vaikea kysymys. Yritetään olla siinä mukana, mutta helppoja vastauksia siihen ei löydy. Se on vaan sitten joskus, kun on se tilanne, niin se on sitten sairaalassa tai vastaavassa se päätöstehtävä vain. Ihan sama kuin elämän viime,
viime vaiheessa olevat kysymykset. Kuka saa elää ja kuinka kauan? Kiitos. Kiitoksia. Mulla ainakin on nyt pää sen verran täynnä kaiken maailman pohdittavaa, ettei kysymykseen nyt tähän hätään enempää tuu. Mites muulla yleisöllä? Semmoista arvoihin myöskin liittyy ja sitten myös tuohon, kun puhuit siitä, että ihminen luotiin Jumalan kuvaksi. Ja itse tämmöisenä niin kuin eläinihmisenä, ja meitä on aika paljon, jotka rakastaa eläimiä todella paljon, niin ollaan joskus aina pohdittu sitä, että mikä on se eläimen ja Jumalan välinen suhde. Siitä ei ihan hirveästi Raamatussa puhuta. Niin ihan en tiedä, oletko itse pohtinut näitä asioita tai onko sinulla mielipidettä tähän kysymykseen? Pitäisi miettiä, koska itsekin olen nimeltäni eläin. Joo, niiden pienten parmojen suhdetta en ole kyllä oikein miettinyt, mutta näiden isompien kyllä. Eihän Raamatussa ole siitä muuta kuin nyt mitä muistan, niin semmoisia ohjeita, että pitää eläimiäkin kohdella niin kuin inhimillisesti, eli ei väärin niitäkään, mutta tämmöistä niin kuin jumalasuhdetta, niin se on kyllä niin kuin Raamatun sanoisi, se on niin kuin ihmisen ja Jumalan kuuden. Ja se on niin kuin, jos joidenkin mielestä se on niin kuin ihmisyyden merkki, että ihmisellä on se, mutta ei eläimellä. Ja jotkuthan viittaavat, että tässä ihmisen kehityksessä, mistä saakka se sitten tuleekin, kuinka alhaalta, niin se ihmisen alku tulee siinä, kun hänelle syntyi suhde Jumalaan. No, tämä on tämmöistä teoreettista pohdiskelua, mutta ei siellä tästä ihmisten... Eläimet ovat Jumalan suojeluksessa ja hän tahtoo, että niitä kohdellaan hyvin, mutta myöskin antaa luvan käyttää hyväksensä ihmiset. Mekin monella tapaa käytämme aterialla ja muualla, niin kuin muuta luomakuntaa, kasveja ja eläimiä. Hyväksemme ja kasvimaailmaahan käytetään nyt monella muullakin tavalla ihmisten ja maailman hyvinvoinnin edistämiseksi. Kyllä se Raamatun ajatus on, että se on annettu myöskin ihmisen käyttöön, ihmisen elämän auttamiseksi, mutta samalla sitä pitää kunnioittaa, hoitaa ja varjella. Tietysti voihan olla, että tämä tietyllä tavalla tämän tyyppinen maailma tulee jossain muodossa jatkumaan, mutta olisi aivan mahtavaa saada sinut tänne sitten uudestaan, kun me tiedetään, miten meidän asukkaat ja lähiympäristöihmiset haluaisivat keskustella näistä aiheista valtavan paljon. Että katsotaan sitten, miten maailma makaa vähän ajan päästä taas. Kiitos. Joo, kiitoksia oikein paljon vaan minunkin puolestani ja voin kyllä siis tässä kiittää myös asukkaiden puolesta, että sen verran odotettu tämä vierailu on ollut ja kysymyksiä on tullut jo, että aina joka päivä, että mikäs päivä se nyt olikaan, että varmasti oikein antoisa tilaisuus myös meidän asukkaille, että kiitos siitä ja oikein hyvää syksyä tässä meidän puolesta ja toivottavasti saadaan teidät pian taas uudestaan tänne vierailulle. Kiitos tästä ja minäkin omasta puolestani kiitän, että olen saanut tulla tänne ja tutustua myöskin tähän Foibe-kartanoon ja sen elämään. Ja teille asukkaille kaikille lähetän täältä terveiset. Valitettavasti emme silmäkkäin voineet tavata, mutta terveiset teille kaikille. Toivotan terveyttä ja oikein hyvää elämää ja Jumalan siunausta kaikkien vaiheisiin.